control. Safe zone relocated. Stalkovic Scopper. Tuon takana. Tää on mitään. Kräkki, se toinen juoksi lemmikellua. Kumma? What's the offa? Tuossa menee vihollinen, sora ees. Relocating. Niin sinne ylös. Mä pistän uovin päälle. Need recon here! UAV, beginning flyover. Onko ihan varma? Ihan saatana sataa varmaan oli. Lennä oikealla. On downasin, mitä heillä? No mä downasin se äsken. Mm. Tuolla menee porukkaa saatana liitelee. Pallo oli varmaan valmiin. Tuolla beach headis päin just. Yks pois niistä. Meni sinne katolla ainakin yks olla. Tuolla nurkalla on kans. Viimeinen uuden. Tau. Tohon mä osu sen tuolla. Laskeutui tuohon viereeseen tuossa. Mihin katolla? Ja siihen. Mikä merkille? Toi mennä pihalle. Pihalle. Varokaa sniperi tuo kauempana. Kukkulalla. Suunta 300. Go down. Pitäis varmaan mennä alueelle jo jollain tavalla. Ja Nikke puske. Nikke puhetta. Tähtää vasemmaltakin, tuli high alertti vasemmalta. Juoksi tosta tuli. On et siellä on vieläkin. Meni on bountikin meidän vieressä. Tukaa joku nostaa. Tulee. Sitten meikän takaa näkyy. En mä huomannut, että se pounti on tässä. Selfit kaupalta. Ei vittu, mä painoin ihan vittu. Pystyykö valasta ottaa? Ei. Ei, kun se on jotain sanottu. Tuo kaupalla sit kans yks perustaa. Mä pakottaisin UAV päälle, saatana. Onhan toi yks lähempänä jo tuossa. Joo, nyt tulee tämppään. Joo, se tähtää sniperista. Ne yrittää puskea meitä. Allies,
strike incoming. Be aware. No, lähti oikealle. Joku vei siitä satsadin, saatana. Vittu, kun se menee tosta. Apit sekasissaan. Hyvä. Vittu, mä painan koko aika ihan väärin appeihin. Mä oon pelannut Haloo taas. Pingeä, pingeä, pingeä. Mitä? Se on downi. Äikä omilla se on. Toi finish sattuu se. Pressari tulee. No sieltä se tulee. Downi sininen mertti. Enemy hunters lost your trail. You're safe. Loadout drop in. Tuossa. Nää. Down. En minua ampuvat. Ja vittu, ei saa laitettu pressari. Yks on täällä maturissa. Tonne downasi johonkin. Yks tuli tänne vasemmalle, mä en tiedä missä se on täällä. Ei nää harppi... Taas pressa! Täällä on. Yks pois täältä. Tuossa tulee sininen tappi. Voit saat ikään kuin saatana kaukamme. Niinku mä... Hyvä. Poikella jos saisi nipu. En näe siis painoa vaan. Tuolla ainakin. Se on vielä 7 tiimiä. Joo. Hei, nyt onko kartasta? Mä en näe, miksi mä näen? Engaging shooter! Into the new safe zone. Gas is closing in. Talolla on sit kans porukka. Okay. Joku tähtää oikealta, josta tähtää oikealta. Joo joo, se meidän vieressä. Joo, sitä just. Tää ois tunnissa. Mä tapoin tuolta taloa kyyhdä. Tää varo, ettei täältä vasurista kierrä. Juu, siellä on jossain joku tiimi täällä sun sieltä. Täällä olla vielä. Juu, siellä on. Yhden mä sieltä otin pois. Tuu noin popperit nyt vai tasaan. Jep. Mulla kannattaa varmaan mennä tän kaasun mukana vähän. Joo, toi kukkula mikä tuossa nikkel on, niin se on varmaan se meidän poikki. Siitä tarvitsee vaan kattoa se taloporukka. Mulla laattaboksisi. PV tossa, tossa! Tähtää sieltä sniperitten kanssa. Joo. Yks downi. Pistää pressarin siihen johon. Oho. Yks down. Yeah. Hyvä. Yks tiimi on talolla ja yks on johtaja hyvä. No talolla on aina. Ei se oo, se oo! No morjee. Saattako ammuttua? Ei.
Mä oon vitu jumis tässä puun takana. Niin, niin. No hetki täytyy tulla. Ei ne oo sinne, mä tuun takaa. Yks pois. Hyvä. Saatanan talot. Ei vittu, siellä on yksi vielä täällä tuon puun luona. Mä en tiedä, miten se tää on, niin siinä. Ei vittu, kato. No niin. Mistä mä... Se alapuolella talotrukka puski nyt. Tässä on. Ei vittu mikä muka. Taloporukka on siinä teidän vieressä. 41 metriä näkyy yksi ajan heartbeat. Noin. No tuolla on se taloporukka, joo. Taloporukka oli silloin kaksi jäljää, en mä varmaan menikö se. No niit on, no, on, kaksi, se on kaksi jäljää, nyt on kaksi jäljää. Juoksi on vasuriin nikke. No. Veikkaan sen kiven takana. Selkää. Oh, toinen on eri paikka, toinen on hiukan vasemmalla sieltä. Räkki toi. No ne joutuu liikkuu. Mä oon sinne kuun juuren. Räkki se. Oletko nää liveetin? Ei mä yritä lataa vähän. Onks se mä nähä? Tää tuu auto tulee. Ne ampuu mua. Toinen down. Joo. Se on mun tykän. Älä tapa! Älä tapa! Vittu mikä peli, älä tapa! Ai ota ton kyllä pelileikkeen tolle sitten. Juu, mä tallen sen just 20 minuuttia. Älä tapahdu. Perus, pääsee rakalle.